Mä nyt oon tässä editoimassa tätä videota. Ja mä huomasin, että mä en tehnyt kunnon introa, koska mä tein mun intron 5 aamuyöllä, niin se ei ollut hyvä. Niin tässä tulee nyt intro. Eli joo, tää on mun eka YouTube-video. Ja mä teen tällaisen My Day ihan niinku peruslomapäivästä. Eli mä toivon, että te tykkäätte tästä videosta ja mennä takas editoimaan. Heippa! Huomenta. Mut kello on nyt 12:19. Ja nyt pitäisi ehkä herätä. Mun sängyn ja voisin seuraavana mennä pesemään mun naamani hampaat, koska sitten mä voin meikata. Mä kävin nyt pesees hampaat ja voisin seuraavaksi putsaa tän pöydän, mut eikä mä teen mun skincare. Sen jälkeen kun mä oon meikannut, niin me käydään hakee siksi mun paketti. Okei, nyt mä sain putsattua mun pöydän. Mä alan nyt meikkaamaan. Ja sitten mennään hakemaan mun pakettia. Okei, mä just huomasin, että mulla on tuossa tänään 3 pakettia, koska mun lasit tulee myös. Koska mä oon siis sokea. Jos ette tiennyt vielä. Mut nyt mä lähden hakee mun lasit ja mun toisen paketin, ja sit mä käyn myöhemmin hakee vielä se 3. paketin. Ja mitä kävellä, koska mun kuski eikä Iska on töissä. Joo, tilasin sen just äsken. No enempää. Eli joo, mä tilasin tällaiset clear-lasit. Näissä on niinku sinivalo se juttukin. No nää. No näinhän söpöt. Ei ookin. Mitä sä oot mieltä, onks nää söpöt? Ja sit vaikka pöydällä, älä syö mitään pöydällä. Hyvä. Nyt sit mennään tuohon mun toiseen tilaukseen. Tää on siis mun Halloween asuun juttuja. Tässä on verkkosukset. Sitten tässä on pidennyksiä. Sitten tässä on sellaiset verkkohanskat. Täällä on lisää pidennyksiä. Sitten täällä on vähän lisää pidennyksiä. Tää on sinisiä. Sitten täällä on vielä 3 paitaa, jotka on näytetään päällä. Eikö ne on tällainen paita? Joo, seuraava paita. Joo, tää ei oo sellainen, miten mä luulen, että tää on. Mulla on sellainen kireä. Tää on tällainen kireä taas kaulasta. Niin mä en oikein tiedä tykkääks mä. Ja sitten on vielä tällainen. Mä tiedän, kun kurus auki, älkää mainitko sitä. Koska mä ostan kireät. Mutta tällainen kiva, tällainen basic. Siinä oli kaikki mun paidat. Mulla on vielä lyhyt shortsit. Ja menee mun Halloween asuun. Nää on pienet. Let's hope. Mut siis mä en oo käyttänyt moneen vuoteen laseja, niin nyt tää on vähän outoa. Pidetään nyt lasit päällä, niin me nähdään hyvin. Musta tuntuu, että nää on keltaisemmat kuin minun hiukset. Mun hiukset on aika liilat nyt, kun niissä on hopeashampoota tai niin
Kyllä me päästään tähän väriin. Sitten vielä niinku... Katsotaan nyt ne niinku... Katsotaan ehkä vähän myöhemmin, että ne näyttää täällä. Nääkin. Ne on varmaan suht samaa väriä. Mä tilasin nää, koska toi toinen menee tulee niinku taakse. Niistä mä haluan, että mulla on joku mulletti. Ja sellainen takajeejee. Niin sit mä voin laittaa näitä tuohon eteenpäin. Koska mulla on siis ihan ylilyhyet hiukset, niinku näyttää, tai ei ylilyhyet. Nyt ne vielä näyttää lyhyemmältä, koska on kiharat, mutta kuitenkin aika lyhyet hiukset, niin koska tällainen kiva, että tässä on yksi tällainen pitkä. Mä niin toivon, että mä saan noita pidennykset toimimaan, koska sitten mulla voi olla pitkät hiukset ja nää pidennykset. Tästä äänestetään toiselle puolelle. Noin. Okei, niistä on aika hyvä. Arvattiin vielä, että kuka mä olen. Mä en tiedä laittaa tätä paikkaa, koska tässä kuuluisi olla vähän enemmän sellainen oversized, lyhyt T-paita. Sitten vielä niinku huomioon, niin mä oon tätä keshaa. Okei, nyt tällä hetkellä nämä pidennykset näyttää vähän kyseenalaistavilta, mutta kun hiukset on kierrot ja nyt ne on niinku semiliivat, niin jos me saadaan mun hiukset tätä väriä, just kun ne on suorat. Sitten mä oon tässä pakkaillut niitä tavaroita, mä näistä tilasin tällaisen tatskan tuon mun asuun varten. Sitä ei kyllä varmaan tule näkymään, mutta se tulee tähän. Koska jos sit kun mä otan tatskan, mä ekan tatskan, niin sit todennäköisesti tulee olla täällä joku niinku tonne alaselkään, koska mun mielestä on se hieno. Mut joo, sit mulla on tällainen toinen tatska, joka menee niinku näin. Sitä ei näe, mutta mun piti lisätä jotain niinku, oliko se 80 senttiä mun tilaukseen, että siitä tulee ilmanen kuljetus, niin mä en jaksa sillä kunnolla vaihtaa mun vaatteet. Mä jätin tän topin päälle ja mulla on nää shortsit. Mä otin ne sukkahousut pois. Nyt mä laitan kaikki näitä. Nyt mä otan mun tavarat takas ylös. Siis te ette tiedäkään, mulla on niin tylsää. Mä ajattelin, että mä voisin syödä mandariini. Mä rakastan mandariinia. Ainoa syy, miksi mä tykkään edes vähän talvesta on se, että silloin tulee mandariinit. Ja mandariinit on hyviä. Paras hedelmä. Varmaan ainoa hedelmä, jolla mä en ole allerginen. Nyt saatte nähdä, kun mä kuorin mandariinin, koska mä oon niin hyvä tässä, että mä en kyllä tiedä, kun mulla on kynnet, niin joo, tää ei ihan mene niin hyvin kuin yleensä, mutta tiiäks. Ei siinä mitään. Väliin tulee tällaisia stepbackkejä. Joo. Tehdään tästä tällainen kukkinen. Tää on liian juicy. Nyt kun toi mun Halloweenin asu on tullut, niin mä ajattelin, että voisin laittaa mun cowboybootsit. Sen kaa mun boots on mun kaverilla, koska se lainasi niitä. Niin nyt mä lähden hakemaan ne. Koska mun toinen paketti tuli johonkin yliopistolle. Ja mä en asu lähellä yliopistoa. Niinku yliopistolla on oikeastaan pitkä matka, kun mä pitäis kävelläkin sinne. Niin sitten niin mun paketti tuli sinne, niin mun äiti käy hakee sen, kun se tulee töistä, mutta se tulee vasta sieltä, joten jossain kohtaa, varmaan pian.
haettu. Myös äsken puhuin joku puoli tuntia puhelua, niin en nyt kuvannut mitään. Mutta mä lähden nyt toista kertaa kauppaan. Koska mun äiti menee kauppaan, mä haluaisin mennä sen kanssa mukaan. Mun pitää kävellä, koska äiti menee suoraan töistä. Niin mä kävelen kauppaan ja sitten nähdään myöhemmin. Okei, eli nyt kello on jotain 5. Niin mä ajattelin, että mä voisin nyt suoristaa mun hiukset. Ja sit mä menen ehkä vielä tänään ulos kavereitten kanssa, niin katsotaan. Ja niin mun menen äkkiä suoristaa mun hiukset, sit mä tulen backiin. Suoristan hiukset. Mut joo, nyt mä siivoon ja sit mä meikkaan ja mä teen saman Get Ready With Me mun TikTokiin, niin käykää kattoo se. Mä oon niin kokonaan, että mä kuvaan, mutta mä oon syönyt nyt ja mä meikkasin ja tein TikTokiin videon ja kaikkea, niin nyt mä vain chillaan ja katson YouTubea ja menen vielä tänään kavereitten kanssa ulos jossain kohtaa. Mun tekee nyt mieli jotain juotavaa. Ei me mitä mun tekee mieli, kun jää kahvia. Mut sit kun mietin kello on 8:30, en voi jää kahvia enää. Ehkä myös Pepsi Maxia, niin se ei ehkä niin paha. Tuo mä käyn vessassa. I'm back. Näin. Mä varmaan vaihtaa vaatteet. Laittaa eka housut tai sitten farkut vaikka. Ehkä mä siivoan, kun vahingossa vaihan nää korkit. Käyttää asetonia tai niinku kasvuvettä. Okei, nyt mä oon niinku silleen kai valmis, mutta mun yksi kaveri tulee tänne pian, niin mä siivoon nopean mun huonetta. Ja sitten, niin, joo. Mä tulin just kotiin, kello on 2:11. Ja mun koti huutaa, mutta mä tulin just kotiin, mä kävin mun kaverilla. Sit on kannanut, niin siinä oli helpompi. Niin mä kävin kaupassa. Mä ostin mansikoita. Ja suklaata. Ja popperi, mut se on nyt tossa tärkeä juttu. Mä ajattelin tää chocolate covered strawberries. Joten nyt katsotaan miten tää sujuu. Mä samalla katon niin. Joo, eka mä varmaan tarvii leikkuvalmin. Ei yhtään leikkuvalta. Astian pesukone, jossa niinku on vielä jossain käynnissä. Mä nyt päätin leikkaamaan tästä. Okei, mä otan hupparin pois. Okei, no niin. Niin nää pitää pestaa. Ja mä oon just siitä vähän. Täyttelin jokin kun mä halkoilla. Mä pestään näin eka. Also, does this place have a shower? Like you guys are trying to get a shower. Mä
ajattelin, että mä voin sulata näin mikrossa. Koska mä en jaksa alkaa käyttää hellaa, niin... Mä ehkä silleen vähän unohdin kuvata. Nyt niinku kello on vartin yli 12. Ja mä oon nyt menossa nukkuu. Ja mä oon niin kuvata lopputuloksen niistä mansikoista. Mut oli ihan hyviä. Mut se suklaa ei ehkä ihan ollut paras, että sitä tehtiin niin ehkä eri suklaalla, koska toi maistui vaan tosi halvalta, koska se oli halppi suklaata. Joo, mä menin nukkumaan ja kiitos katoitte. Ja käykää kattoo mun TikTok-tili. Ja nähdään tässä videossa. Heippa!